kaikki rakkaat ystävät siellä Facebookissa ja internetin ihmeellisessä maailmassa. Minulle on ojennettu kultainen levy. Eli minä olen nyt kultamuna. Olen kuulemma myynyt yli 10,000 levyä. Tämä osoittaa sen, että on muitakin ihmisiä, jotka uskovat, että pienelle munalle voi saada suuria tekoja aikaan. Toivottavasti nautitte minun musiikistani. Ja toivottavasti teillä kaikilla on aikaa ajatella sinisiä ajatuksia. Hei hei!